Nyt testataan uutta reseptiä. Tässä on Bobi koehenkilönä. Bobi, täällä. Nyt on uusi jälkkäri. Sokeroitua omenia kaneelilla, vaniljakastikkeella, Saksan pähkinää, mysliä, jäätelöä, kinuskia. Miltä maistuu? Nyt Bobi saa syödä. Mikään ei ekana. Joo. Kyllä näyttää kelpaava. Joo. Onko hyvä? Se on kuule ravintolassa, se on 15 €. Onko hyvä? Vanilja oli paras kinuskin kanssa. Mysli, omppu, kato kaneli. Siellä on aprikoosia kanssa. Sielläkö? Bobi, onko hyvä? Onko hyvä, Bobi? On hyvä. Siinä on pakasten vattujakin. Sinne mene. Onko hyvä, Bobi? Bobi, onko hyvä? On hyvä. Sano, että on hyvä. Ravintolassa ei syö noin nopeasti. Nyt käy omenan kovasti. En tiedä, onko ne pähkinät hyväksi. No niin. Kaikki muut kävi paitsi omena. Bobi, oliko hyvä? Oliko hyvä? Oli hyvä. Ai, omenakin vielä. Joo, pistetään pois. Hyvä. Hyvä. Oliko hyvä? Vieläkö tekee lisää mieltä?